Ennakkoluulot vaikeuttavat maahanmuuttajaperheiden sopeutumista Suomeen. Väestöliiton mukaan mielikuvat ulkomailta tulleista perheistä ovat usein kärjistyneitä. Ennakkoluulot vaikeuttavat esimerkiksi naapurussuhteiden luomista. Sarah Ameyav muutti Suomeen 3 vuotta sitten. Hänen perheeseensä kuuluu mies ja 3 lasta, joista nuorimmainen Joel on 2 vanha. Arki Suomessa on sujunut hyvin, mutta paikallisiin tutustuminen on ollut vaikeaa. No, it's not easy to meet Finnish people. Yeah, but some people are like easy to meet, but some are not easy at all. Ulkomaalaiset perheet aiheuttavat paljon ennakkoluuloja suomalaisissa. Ajatellaan esimerkiksi, että naiset pidetään väkisin kotona ja että lapsia tehdään paljon. Maahanmuuttajia pidetään yhtenä suurena massana, vaikka perheiden taustat ja kotimaat ovat keskenään hyvin erilaisia. Väestöliiton mukaan ennakkoluulot aiheuttavat välttelyä, minkä vuoksi maahanmuuttanut saattaa kokea tullensa torjutuksi. Silloin ihminen niin kuin kääntyy ikään kuin siihen omaan ryhmään, sulkeutuu enemmän siihen omaansa, josta saa sitä tukea ja myönteisiä tunnekokemuksia, jolloin siitä tulee semmoinen huono kierre. Väestöliiton mukaan suomalaiset tarvitsisivat enemmän tietoa maahanmuuttajista, jotta ennakkoluulot vähenisivät. Harva tietää, että esimerkiksi lapsiluku on vain 0,3 lasta enemmän kuin kanta suomalaisissa perheissä. Suomalaisilla kun on tapana korostaa kulttuurieroja, vaikka erilaisuuden taustalla olisi vain reagointia nopeasti muuttuneisiin olosuhteisiin. Meidän on hyvä tiedostaa se, että se muuttoprosessi itsessään myös muuttaa ihmisten tapaa toteuttaa vanhemmuutta, olla lapsi tai olla puoliso. Tärkeää olisi myös ymmärtää, että ihmisten perheisiin liittyvät unelmat ja tavoitteet ovat loppujen lopuksi aika samanlaisia. I want him to like grow up, go to school well, and then I will not force him to do whatever, but whatever is good for him, he should be, then he'll be a like great person in future.